Harjoitus 26. Kuuntele ja vastaa. A. Hei Kari, minä tulin jo töistä. Miten sinä voit? No en kovin hyvin. Minulla on ihan sama olo kuin aamulla. Ai, voi harmi. Onko vatsa vielä kipeä? No on. En ole syönyt mitään koko päivänä. Olethan juonut jotain. Sinun pitää juoda paljon nyt kun olet sairaana. Joo. Kyllä minä tiedän. Minä laitan sinulle teetä. Haluatko syödä jotakin? Vaikka leipää. En halua. On tosi huono olo. Okei, ei sitten. Särkeekö sinun päätä vielä? Joo, mutta ei niin paljon. Otin päivällä särkylääkettä. Se on hyvä. Juo nyt vähän teetä ja mene sitten nukkumaan. Joo, taidan tehdä niin. B. Mikä teidän tytöllä on? Flunssako? Joo, luulen niin. Hänellä on ollut kova yskä jo melkein viikon, ja eilen tuli sitten kuumetta ja nuha. Voi harmi. Flunssa on lapsilla aina niin raskasta. Joo, niin on. Ja minäkin olen ihan väsynyt, koska en voinut nukkua yöllä. Tyttö heräili koko ajan. Niin, minä tiedän. Väsymys on aika raskasta. Toivottavasti lääkäri osaa auttaa. Joo, toivotaan. Entä sinun poika? Onko hänellä jalka kipeä? Näyttää, että hän kävelee vaikeasti. Joo, on. Hänellä on polvi kipeä. 2 viikkoa sitten hän kaatui pyörällä tosi pahasti ja polvi tuli kipeäksi. 2 viikkoa sitten. Eikä se ole vielä parantunut. No ei. Se tässä onkin outoa. Käymme lääkärissä nyt joka viikko ja jalkaa tutkitaan. Polvessa on kai joku tulehdus, siksi se paranee hitaasti. Voi että. Kaikkea sitä voikin olla. Onneksi on särkylääkkeitä. Poika ottaa lääkettä nyt joka päivä, koska polvea särkee. Mutta uskon kyllä, että se paranee pian. Niin, kyllä varmasti.